Terve taas, täällä ollaan Hanna. Edelleenkin Sami. Ja tällä kertaa meidän olisi tarkoitus maistella leipäjuustoja. Ja täytyy kyllä sanoa, että en hirveästi leipäjuustoja ole syönyt. Välillä joskus jossain juhlissa, ristiäisissä, häissä, missä lie. Taas sattumanvarainen järjestys. Löytyy Rainbowin leipäjuustoa, kotimaista leipäjuustoa, Juustoportin leipäjuustoa ja Niemitalon leipäjuustoa. Ja tää kotimaistahan on tämmönen uusi S-ryhmäsarja. Mainittakoon vielä, että täällä on plakkahilloa. Sehän kuuluu perinteisesti asiaan. Tää näyttää vähän semmoiselta löysemmältä. Tää on tämmönen kunnon kiinteä tää rakenne. Tää on, tässä on eniten väriä tässä. Toi on tommonen hirveen hailakka. Lähdetään me siitä sun mielestä parhaasta nyt liikkeelle. Ulkonäöllisesti parhaasta. On hyvä. On, ei ole ainakaan liian semmonen voimakas. Plakkahillo sopii tosi hyvin. Ja tosiaan ei ollut kyllä liian voimakas ainakaan tuolla. Ja seuraava. Mä en huomannut mitään eroa. Mä siellä rehellisiä ollut. Tää oli paljon tämmönen löysempi ja tää on vähän niinku vinku suussa. Sehän vissiin kuuluu asiaa, että sen pitää natiista suussa. Seuraava, haluatko toi isompi? Tääkin natiisee. Natiisee, mutta tää on tämmönen paljon vetisempi, mitä on kaksi edellistä. Tää oli jotenkin ehkä vähän semmonen suolaisempi. No ei se oo huono tämäkään. Samalta mun mielestä edelleenkin ei noissa niinku mitään huomattavia. Mä en kyllä huomattavia eroja näissä. Sitten pitäis arvella, tää ei ookaan niin helppo homma. Sen verran täytyy sanoa, että silloin kun on syönyt leipäjuustoa, niin se on yleensä Niemitalon leipäjuusto. Eli ehkä se on semmoinen maku, mihin mä oon tottunut. Joten mä väitän, että se on tässä. Enhän mä voi samaa mieltä olla, niin mä lähkään tuon ton juustoportin. Niemitalo! Ahaa! No mä sanon siihen sen Rainbowi. Mä sanon kotimaista. Kotimaista! Asiantuntija. Mä oon mennyt ihan putkeelle. Mikä tämä on sulle? Mä en ainakaan Rainbow. Se on se kotimaista. Eikö se meni? Elikkä mä jatkan tätä nyt yksi. Mä tippuin pelistä nyt pois. Niin tippuit. Eli mun pitää nyt arvata, kumpi on Rainbow ja kumpi on Juustoportin. Ja sanon, että tässä on Rainbow. Ei ollut kuin Juustoportin. Pisteitä pitäis antaa. Sun mielestä kaikki maistu samalle, mutta... Ei ollut kyllä huomattavia eroja. Ei, kyllä mä silti annan vitosen tolle Niemitalolle. Se oli paljon semmonen kiintiämpi. No, muut oli ihan ei hirveesti kyllä pysty erottamaan toisistaan. Johtuu ehkä siitä, että kaikki on tämmösiä kotimaisten valmistajien juttuja ja siksi aika lailla laatutuotteita, niin annetaan loppuille nelosen. Mä tässä annan tasapuolisuuden nimissä kaikille nelosen.